Siellä se onkin, Eirangerru vuonna. Tämän takia, kun tänne tullut? No kyllä. Kannatti tulla, mutta vielä on muutama mutka matkassa ennen kuin ollaan tuolla alhaalla. Varsinainen serpentiini. Joo. Tätä on ihan kiva tämmöistä isompaa autoa tässä pyöritellä. Tuonneksi mulla on hyvä kuski. Vitsi, kun tää on hieno. Onneksi me ollaan nyt niin kuin aika rauhalliseen. Oi, tulehan sieltä vastaan just. Juuri kun mennään sanoa, että onneksi ei ole kauheasti muuta liikennettä. Kyllä, niin täällä on muutama auto tullut. 10% olisi laskua. Se on aika paljon. Ajattelin, joutuisi joku päivä olemaan. Joka päivä olemaan tämmöisessä. Me lähestymme tätä pohjaa. Se alkaa korvat mennä jo. Se on jännä, kun toi vesi on niin vihreä. Kuinka paljon se tuo vuorenrinnistä? Niin peilaa, niin. Risteily on ollut sielläkin. Urtikuutten tai joku tämmöinen. Tulee busseja ynnä muita majan perään. Oi, noin monta vielä. Monta bussia. Ja serpentiinit alkaa nyt olla ohi. On hienot näkymät. Oikealla leiriltä aluetta. Ja... Ei se niin paha ollut, kun jos katsoi. Tää oli niin leveä tää tie, kun mutkaa on niin. Joo.